Olemme tänään komodonaisten ammuntapäivällä Hämeenlinnan Iittalassa. Tavoitteenamme on tarjota naisille matalan kynnyksen ammuntakokeilua ja ammuntakoulutusta. Otetaanko ampumaan? Joo. Vaini alas, ampukaa ja ottaa vasemmalta ammuttaa ensin. Niin ja hetki, vasemman. Pikkasen yli meni. Ihan oikein, sulla meni yli, mutta se on oikeassa suunnassa. Tada! Osuvaa! Kiire on jo. Vihollinen tulee. Menikö? Sinnehän se meni. Kertatulelle. Hyvä. Vihollinen. Minä laitan patruunoita, niin mä olisin kuollut jo niin monta kertaa. Varmistettu. No niin, meillä on täällä komodonaisten ensimmäinen ammuntapäivä jo vähän yli puolen välin. Ja naiset ovat päässeet kokeilemaan ampumista ensin pistooleilla, 22 ja 9-millisellä. Taisi olla vuorossa Glock. Ja sitten siellä oli yksi Heckler Koch-pistooli ainakin käytössä. Ja sen jälkeen juuri kävitte ampumassa Suomi-konepistoolilla. Ja vielä viimeisenä vuorossa on rynnäkkökivääri mallia Kalashnikov. Miltäs päivä on tähän mennessä tuntunut? On ollut hauskaa. Oliko tämä sinulle ensimmäinen kerta? No joo, tälleen kunnolla. Kyllä. Niin. Kato kun tulee virallisesti. Siis, no joo, periaatteessa on. Että mulla on lähtenyt vähän se ammunta-asepelko. Kyllä. Se on erittäin tärkeää. Sitten jos tulee tilanne, niin uskaltaa tietää mitä ne on. Joo. Pitää kunnioittavasti käsitellä. Ja kyllä. Tässä alussa olikin hyvä turvallisuuskoulutus ammunnan johtajalta. Joo. Ensimmäistä kertaa ampumassa ja olen kyllä tykännyt tästä päivästä. Innolla odotan vielä noita loppuja. Joo, semmoinen hyvä, intensiivinen ammunta tapahtui. Kyllä, tykkään. Hauskaa oli. Voi helvat. Löytääkö ne? No ei. No nyt rupes. Joo. Hyvä. Kiitos mahtavat Rosa, Mia, Dina ja Päivi. Naiset kokeilivat ampumista turvallisesti pienessä ryhmässä ammattitaitoisia ja kokeneen aseharrastajan välittömässä valvonnassa. Sanotaan, että ihmeet tapahtuvat mukavuusalueen ulkopuolella. Siellä me haastamme itsemme meille vaikeiden asioiden kanssa. Ajattelen, että pelottavistakin asioista murehtiminen on raskaampaa kuin itse toimiminen. Toiminta on yksi vaihtoehtoinen tapa sietää epävarmuutta myös nykyisessä turvallisuustilanteessa. Tiesitkö, että tuntuman saaminen omaan jännitykseen tai pelon tunteeseen ja sen jälkeinen selviämisen kokemus saattavat auttaa myös vaikkapa asepelkoon tai vaikkapa ihan yleiseen turvattomuuden tunteeseen? Jos kiinnostuit seuraavista kursseistamme, niin minun nimeni on Saara. Ja lisäinfoa tulevista tapahtumista löydät somekanaviltamme Instasta, Faceesta, TikTokista ja LinkedInistä. Tervetuloa mukaan Komodonaisiin!